Tervehdys arvoisat katsojat. Se olisi taas viikon vuorenpeikot ja nyt ei ole kovin messivää tulosta, mutta saa nähdä mitä tästä tulee. Että 25€ varmaan otan ulos, mutta joo. Tää on kyllä hyvä peli tää vuorenpeikot, aika useasti tulee. Joo, 25 otan nyt ulos, jos ei enempää tuu. Tästä on viimeinen eurolla 25 lopetuksen paikka tänään. Joo, mä tyydyn tuohon.